Jo jatkosodan aikana ja varsinkin myöhemmin on keskustelua herättänyt se, että Saksan armeijassa taisteli suomalaisista vapaaehtoisista koostunut SS-pataljoona. Pataljoona perustamista ehdotettiin Suomen valtiojohdolle kevättalvella 1941 ja värväys pantiin alulle. Taustalla oli se, että Saksaa ei haluttu loukata, kun Suomi oli ilman liittolaisia suurvaltojen Saksan ja Neuvostoliiton välissä. Värväyksen menestymisen takuuna oli se, että painotettiin vapaaehtoisten olevan Suomen vapauttamiseen ensimmäisen maailmansodan aikana Saksassa valmistautuneiden suomalaisten jääkäreiden perinnön kantajia. Pataljoonasta käytettiin jo tuolloin nimitystä panttipataljoona, koska nämä miehet olivat suomalaisten panttina siitä, että Suomi ei liittyisi Saksan vihollisiin. Samalla Saksa tällä tavalla antoi pienen takuun Suomen suojelemisesta sotatilanteessa. Ajatuksena oli hankkia mallia silloin moderneimpana pidetyn Saksan armeijan riveissä. Värvättäessä miehille luvattiin, että he pääsisivät omaan armeijaan, mikäli Suomi joutuisi sotaan Neuvostoliittoa vastaan. Tämä toteutui pitkän jahkailun jälkeen vasta kesällä 1943. Grossbornissa sunnuntaina 15. päivä lokakuuta 1941 pidetyssä juhlatilaisuudessa pataljoonan suomalaisia sotilaita oli paikalla 700. Suomesta pataljoonalle tuotiin lippu, joka muistutti jääkärilippua ja myöskin varhempaa Suomen kaartin lippua. Sen luovutti Suomen sotilasasiamies eversti Walter Horn. Tätä luovutusta seuranneessa juhlatilaisuudessa vannottiin vala Saksan valtakunnan kanslerille, kuten saksalaistenkin oli vannottava sotilasvala. Valan otti vastaan pataljoonan komentaja kapteeni Kollani. Esivannojina toimivat pataljoonassa mukana olleet jääkärien pojat, joita oli kaikkiaan 17. Tällä muistutettiin jääkäripataljoonan perinteestä. Ohimarssin ottivat vastaan harjoitusleirin päällikkö, sotilaspiirin päällikkö ja SS-poliisikenraali. Tässä näkyi Saksan armeijan ikään kuin jako, jossa koko ajan oli mukana tämä varsinainen armeija ja sitten myöskin SS-joukot. Vieraina paikalla olivat eversti Hornin lisäksi komentajakapteeni Grönholm, laivastoasiamies, sekä Suomesta saapuneita vapaaehtoistoimikunnan jäseniä. Mukana oli myös jo jääkärien sairaanhoitajana toiminut vapaaherratar Ruth Munk. Pataljoonan suomalainen yhdysupseeri, majuri K.E. Levälahti, huomattava urheilumies, erottuu joukosta pitkähkön suomalaisen sotilasmanttelinsa ansiosta. Jälkeenpäin pataljoonan miehet ovat joutuneet kantamaan sitä taakkaa, että SS-järjestö on leimautunut muun muassa juutalaisvainojen ja muiden rotuvainojen toimeenpanemaksi, ja tämän takia tämä pataljoona on ikään kuin jäänyt varjoon, vaikka se tosiaan itse halusi edustaa jääkäripataljoonan perinnettä.